Terve. 2 nappia. Saatana mä en sillä kauan vanhene. Perusta oma firma ja ajan ne markkinoilta. Uskotko? Uskon minä. Olitko taas juomassa? Partiointi Koskinen. Uusimmat laitteet, mitä rahalla saa. Miltä kuulostaa? Sinähän olet Koistinen. Ei firmaa kannata nykyään panna omiin nimiin. Joutuu ihan tyhjän päälle, jos tulee konkurssi. Mä juttelin pari jätkän kanssa. Niillä on ollut monta, ja ne tietää. Työkaverit lähtee varmaan mukaan, jos mä pyydän. Ainakin jotkut.